No morjesta. Se on suurlevan kapteeni tässä ja sikarintestin aika ja paikka. Mulle uusi tuttavuus Kaavalta. Tätä sarjaa on poltellut joskus. Tällä kertaa nimittäin sikarintestissä on Kao Osa Lot 54. Ja 58 ja 50 on kokeilu. Tää on nyt testissä sitten tällä kertaa. Ja koska nyt on niin mahtavan kesäinen keli, niin sulkeudun tänne grillikatokseen testaamaan tätä. Ja se on ihan jees pölli varmaankin. Ei ole hirveän huonoa kokemuksia kaoista. Ja tuoksu tässä on mahtava. Oikein semmonen kakkainen, jopa suklainen, vähän hikisukkaa. Mutta silleen hyvällä tavalla. Ja sitten mikä tässä on erittäin ronskia, niin on tää ulkonäkö. Se on nätti sikari, mutta tommonen ronskin näköinen. Ja yleensä sellainen tarjoaa aika hyvät savut ja maut, koska he on liikaa kiinnitetty huomiota siihen ulkonäköön. No joo, tää nyt on varmaan tämmönen höpö juttu, mutta kuitenkin 6 tuumaa pitkä. Se on noin 15-24 millisissä ja 5/4, eli rinki on 54, se on siis vähän reilu 2 senttiä. Ja kyllä nyt kun alkaa oikein luonto puhkeamaan tähän kesään, niin onhan se polteltava sikareita taas tässä grillillä oikein kunnolla. Ei tarvitse tuonne pienen saunan pukuhuonekoppiin sulkeutua, tässä on paljon ilmavampaa olla. Ja sen takia onkin hyvä polttaa, jos polttaa joku sikari, niin joku hyvä. Ja niin toivoisin, että tämä on hyvä. Tässä on kyllä lakki on melkoisen monesta lehdestä käärästä. Mulla on aivan terävä terä tässä porassa, mitä mä nimittäin teroittelin taannoin. Veto on just täydellinen. Kylmä maku on sangen voimakas. Se on kaarnainen, jopa vähän hiekkaa, suolasta merituulta. Aika jees. Sitten ei muuta kuin tulta jalkaa. Onpas tää taas hyvässä kontekstissa. No, ehkä tällä saa sytytettyä tää. Kyllä se siitä lähtee. Tässä on, mikä yksi mielenkiintoinen seikka, tässä on Connecticutia ja honduraslaista ja nicaraguanlaista tupakkia. Niin sehän voi luoda jonkunnäköisen makujen sinfonia. Ja alku onkin ainakin hyvä. Joo. Hetki menee, tossa tuli just kebab. No niin, tää on välillä tällaista tää sikaritestissä. Kaksi asiaa tapahtui. Mulla tuli hirveä nälkä, mä ajattelin tää kebab-testivideon. Kebab tuli siinä ja samalla totta kai kuten kesään kuuluu. Joku naapuri alkoi leikkaa nurmikkoa. Mutta ei se mitään, pärisikö se siellä. Mukavan runsaat savut. Savun maku on hyvä. Siinä on sellainen Connecticutin tuoma pieni pisto. Mutta se on oikeastaan aika kiva jo tässä alkuvaiheessa. Odotettavissa on kuitenkin, että se siitä ehkä pyöristyy, pehmenee. Mutta lupaava on. Suklainen, semmoinen oikein kouriin tuntuva tumma suklaa löytyy. Ja on tässä hieman suolaa. Se on ihan kiva ja lasis on muuten totta kai aivan aitoa, jäillä varustettua pepsiä. Lähinnä sen takia, että sattuu nyt olemaan näitä pepsipurnukoita, niin pyrsitään pois. Eihän siinä mitään, minä polttelen tätä tässä ja tämä on aika pitkä sikari. No, menisikö tämäkin torokokoilu, onkohan täällä mitään mainintaa? Ei ole sanottu, mutta hyvän makunen. Katsotaan, jos puolivälistä palattaisiin tai sitten jaetaan 3 osaa. Minä vähän luulen, että puolivälistä. Hyvät osavut, ai että. Mahtava keli, vähän hiostava pilvistä ja samalla aurinkoista. Mutta ei se mitään, kauan on puolivälissä. Vähän palannut vinoa, kuten näkyy, mutta tosi hyvän makunen, kuivakka, semmoinen oikein paahteinen, aurinkoinen samalla. Ja on siinä edelleen vähän suolaa, mutta semmoinen tumma, vahva, paahteinen kahvi löytyy ja suklaata. Ei tervaongelmia, ei nyt sen kummemmin muitakaan teknisiä, vaikka vähän vinoilee. Mutta pääasiassa se on kyllä toiminut tosi hyvin senkin puolesta. Makupuoli on hyvä, reilusti myös pippureita ja loppuun kohti on aika suoraviivaisesti voimistunut, joka on hyvä juttu. Nyt voidaan puhua helposti jo 8 pisteen sikarista. Katsotaan mikä se lopussa on se lopullinen tulema. Täällä on nyt tullut
Olansosan Augustin tiesä päähän, ja tai Augustin, mikä nyt lienee olikaan toi osan lyhenne, tai mistä osa oli lyhenteenä. Hyvä makunen, tämä loppu ei nyt ole tämän sikarin parhaimmistoa, mutta ei hirveän huonokaan. Tässä on ehkä sellaisia vähän turhavoimakkaita puudutusaineen makuja ja sellaista painostavaa synkkyyttä, joka toisaalta sopii tähän sikarin luonteeseen. Tämä on kaiken kaikkiaan ollut sellainen, mutta pippurit on jostain syystä vähän pehmentyneet ja on tullut sellainen tymäkämpi, painostava, vailla mitään tällaisia terakkaita pippurinselviä aromeita. Edelleen hyvin paahteinen. Se on leimannut koko sikaria, joka on toisaalta kyllä hyvä. Ja vahvuudeltaan tämä on, jos pitäisi vahvuutta määritellä vaikkapa 1-100, niin tämä pyörisi siellä jossain 80 tienoilla vähän alta. Eli ihan jees pötkylä. Ei välttämättä ihan aloittelijoille, jos ei ole valmistautunut kovin voimakkaisiin sikarin makuihin, mutta ihan jees pölli. Hyvin se on toiminut. Vinoilut on suoristunut itsestään sen eteen, ei ole tarvinnut tehdä mitään. Ja pisteeksi heitetään tälle 8.40. Kyllä on mukava ollut poltella tässä. Nyt on aurinko mennyt pilveen vähän viileämpi ilma. Siis se tarkoittaa nyt, kenä olisi, mitä tässä on, 23 lämmintä. Se on ihan riittävä lämpötila kyllä. Että on mukavat olosuhteet ja puitteet ollut poltella sikaria. Raan pepsin lisäksi täällä on myöskin vettä, joka on hyvä osoitus siitä, että sikarin kaveriksi sopii aina juotava, mutta ei sen tarvi olla viskiä, jaakkokolaa tai lonkeroa. Tämä vesilinja toimii ihan hyvin. Ja itse asiassa vettä kun juo, niin sillä voi sammuttaa janon, mutta se ei sitten taas tavallaan peitä tai muuta sen sikarin makuun. Tästä saa ehkä vähän tavallaan enemmän irti, mutta vaikka on noita virvokkeita nautiskellut sikarin kanssa, niin ei ne nyt ole huonontanut sitä kokemusta missään tapauksessa. Ja jotkut juomat sopii niin hyvin, että ne jopa täydentää sitä. Tai siis sikari ja juomat täydentävät toisiansa. Hyvät savut vielä. Hei, se oli siinä. Kiitos, että katselit tämän sikaaritestivideon. Se on päättynyt ja nähdään taas ensi videolla. Moi!